Yo motherfuckers, mä oon dekaani. Mä en halua enää kuulla mitään selityksiä. On aika, että te kuulette tän mun messagin ja silloin te kaikki saatte pitää turpannekin. Tää laitos nyt vaan siirretään täältä stadiin ja sitten on kyllä te kaikki tarkoitus lähteä messiin. Mä en voi tätä siirtoa enää pysäyttää, mut yrittäkää nyt mua edes vähän ymmärtää. Eihän tässä jutus mitään järkeä oo, mut siellä stadissa teidän jutut paljon paremmin on. Eihän tässä jutus edelleenkään järkeä. Mä en tiedä mitä Hesassa tapahtuu, mut koittakaa siihen hommaan vaan mukautuu. Siis ei tässä hommassa mitään järkeä, mutta hei, niin vaan siis tapahtuu. Tässä piirrosta on turha sit syyttää vaan mua. Mä teen tässä hommassa ihan vaan duunia. Tässä asiassa on turha enää kysellä. Mä en selitä teille enää yhtään mitään. Päätös on päätös ja homma on niin, et mä kyllä lähden tästä nyt jouluksi takas stadiin. Joo.